Valmistaudun mustakin ottaa videokuva. No niin, seuraava. No niin, nyt lähtee tosi rauha. Go, go, go! No niin, nyt nopeasti niin ehdit heittää vielä. Räjähti! Mitä vittua? No niin, ja seuraava. John Rambo on syntynyt. Ramppikuume! Ei se kovin vahvasti mennyt taas. Opetusmateriaalia tosta. Ramppikuume! Ei näin. Ei näin. No niin, suojaa! Räjähti! No niin, ja seuraava. Noniin. Anna mennä. Hyvä! Räjähti! No niin, ja seuraava. Kuka oli ensimmäinen? Minä herra Roger. Selvä. Tänään sulle takaisin. Räjähti! Sarja! Sarja! No niin, ja seuraava